Vanhojen jumalien Ukon ja Tapion aikaan asui rajamailla vapaa kansa. Kun valloittajat saapuivat Sveitsiästä miekkoineen ja pappeineen Itämaahan keräämään miehiä matkalla Korelaan, loppui rauha rajamailla ja muinaiset jumalat saivat väistyä miekan tieltä. Mitä sinä häntä jahtaat, yhtä miestä? Lattiat veren kansaksi. Mielet tuot nimellisiä. Vuoreiset suojaavat. On loitsun sijastasi. Novgorodin joukot tappasi ja kaikki miehet. Minun jumalani ei ole sinun eikä heidän. Svealaisten ja Novgorodin jumala on yhtä lailla paha ja leppimätön. Ei rautaa käsissä. Ei haltia voimaa. Raudan haltijat olkoon meille suosiolliset. Nuolia! Olen kaivattu. Odottaa oma ahjo.